No nauhoittaako tää nyt mitään? Hyvää huomenta vaan, että mun on yksi tolppa akussa, mä en tiedä mikä tässä vehkeessä nyt on, nauhoittaako tää? Ja mä just sanoin, että mä kattelin tällaisen elokuvankin eilen. Illasta katsoin tämmöisen elokuvan ja sitten täällä luki, että pahuus, tosta mä katson, että pystytäänkö me se kattoon sitten. Ja sitten mä katson tätä hyvät ja huonot uutiset. Niin tommonen siinä lukee sitten. Tässä elokuvasta. Näin. Sellaista. Tuli joku errori tähän vehkeeseen, että ei meinannut nauhoittaa mitään videoa ja akku kuluu tästä. Tästä menee akku aika nopeasti, pitää laittaa taas latautuun tää, kun mä en oo kuvannut täällä pitkään aikaan, miten onko tässä akku mennyt tästä vehkeestä. Ja tässä kun mä katoinkin tässä tätä kameraa, niin miten mulla voi olla tässä pieni muistikortti? Ajatelkaa, 8 gigan muistikortti. Pieni, se on, on rusi, se on pieni muistikortti. Pieni, 8 gigaa, mutta semmonen mulla tässä nyt oli, että sellaista. Joo, ja hyvät ja huonot uutiset meikäläinen tässä nyt painattaa katselussa on nyt tässä kovaa vauhtia menossa. Ja hyvät ja huonot uutiset. 12 alkaisi toi musiikkipatletanssi. En mä semmoista kattele. Mä en kattele kuin hyvät ja huonot uutiset tosta hetken. Se nyt tulee, mutta mä voin ääniä laittaa nyt sen takia, kun ei voi tänne YouTubeen tuoda niitä TV:n niitä mölinä ääniä, kun sitten se varoittaa liikaa muita ääniä YouTubeen ei saa olla, kun tunnistaa, niin ei saa olla muita ylimääräisiä ääniä. Ja sitten jos se luikahtaa vähänkin musiikkia, niin sun videos meni, olit laittanut musiikkia, ei saa olla, no time records. Se on kyllä jännä, että ne painottaa videot alas saman tien, jos jotain ylimääräistä, vaikka se on sinun kuvaamasi video, eikä kukaan pysty määrään, mutta YouTube määrää sinun videosi, mitä sinä voit syöttää sinne. On se jännä, että se määrää. On se kyllä jännä, että sä et saa syöttää sinne, jos sä haluat vaikka taustalle jotain musiikkia, niin sä et saa laittaa musiikkia taustalle. Tai saat sä sellaista musiikkia, mistä on lupa laittaa, mutta sä et halua sitä just sitä musiikkia, vaan sä haluat sen tietyn kappaleen, niin sä et saa sitä laittaa sitä tiettyä kappaletta sinne taustalle, vaikka sä haluaisit sen niin kovasti, ja se sopis siihen sun videoon, se tietty musiikki, niin sä et voi laittaa sitä, kun ei ole, sulla ei ole oikeutta laittaa sitä musiikkia sinne. On se kyllä jännä, että kielletään. Varsinkin siellä, että sä meet kauppaan, ja siellä, ja kauppa soittaa radioa, tai ne soittaa siellä. Ja sit yhtäkkiä siellä lähtee soimaan niinku niitten kaiuttimisen joku musiikkikappale. Ja sitten kun se tuleekin sun videolles ja sitten se tunnistetaan se biisi, mikä siellä sun videon taustalla soi, niin siitäkin tulee sanomista, kun siitä ei ole maksettu mitään. Sinun pitää et ole itse siitä teosta ole maksanut mitään siitä musiikin soittelusta, että sinä soitat tiettyä kappaletta sinun videollasi. On se kyllä jännä, että siitäkin niin kun siitäkin tulee sanomista. Mutta ei siitä nyt sen enempää, en sano siitä sen enempää enää, mutta niin, oikein mukavaa torstaita kaikille ja käydään nopeasti katsomassa, että mikäs päivä tänään on nyt, monesko päivä tänään olikaan. Keitin justiin kahvit ja ajoin parrat ja kaikki mä oon tehnyt, tänään on torstai. Siinä se on, torstai, 20. Tossa. Kalle, Kaarlo ja Kaarelle oikein mukavat nimpparit, torstai, 28. päivä. 28. päivä. Joo, se olisi enää 1, 2, 3. Se olisi enää 3 yötä tammikuuta, laskin itse. Eilen, eikö tai laskin itse äsken, kun on talvinen meininki, se on 3 yötä ja sit se olisi tammikuu ohi. Ensimmäinen kuukausi olisi sitten lusittu kokonaan, aivan kokonaan. Ensimmäisestä päivästä lähti, ei kun se olisi lusittu tammikuuta olisi lusittu 31 päivää. Kyllä. Ei kun tammikuu olisi kohta lusittu, 4 viikkoa on mennyt tammikuusta kohta sitten. Tasan 4 viikkoa. Ja 2 päivää siihen päälle. Näin. Joo, se olisi kohta tammikuu sitten.
Tammikuu olisi 3 päivän päästä enää ohi. Se olisi niin kuin, vähän niin kuin joulua odottaisi. Vähän niin kuin laskettaisiin sitä joulua 3 yötä. Vähän niin kuin jouluun, vähän niin kuin loppuun olisi. Mutta tammikuu on nyt kohta lusittu ja sillä mennään sitten. Ja talvinen meininki on ulkona, että jos ulos halutaan katsoa, niin se on kyllä aika talvinen meininki siellä pihalla on. Jos tästä katsoo nopeasti ulos, niin aika talvinen meininki siellä on. Tässä on aika hyvät nämä zoomit tässä vehkeessä, kun katsoo. Zoomit on aika kohdallaan tässä vehkeessä. Jos tonne meinataan zoomata, niin se zoomaa aika lailla tonne noin, kun zoomataan. Mut sit kun zoomataan tässä vehkeessä, niin se alkaa käsi, sit kun käsi tärisee, niin se on siinä ja näin, nyt se käsi, nyt se pitää sen vakaana tän videon, mutta loppuu kohta akku tästä vehkeestä, kun täällä on täällä kuvattu jonkun verran, mutta akku loppuu tästä vehkeestä ihan kohta. Niin mun täytyy kohta lopettaa, kun meinaa akku loppua tästäkin vehkeestä. Joo, tästä vehkeestä loppuu melkein akku kohta ja täytyy ihmetellä, että miksi tässä akku on niin, näin, niin heikossa hapessa se akku, kun täällä ei ole kuvattu pitkään aikaa yhtään mitään, tää on jäänyt kuvaamatta tämä. Kevättä yläpilvessä oli tuollainen yhden elokuvan nimi, mutta tässä on niin kuin, kyllä mä tälle elokuvalle, mitä mä äsken näytin videolla, niin kyllä mä tälle annan 5/5. Oli tää ihan hyvä, hyvin toteutettu. K18 ja hyvin toteutettu, niin 5/5. Ja ei meikään sillä ollut mitään sen kummempaa tähän aamuun. Nyt jo aamukahvia vetelen naamariin tässä, justiin keitin aamukahvit ja kaikki. Ja tämmöistä rauhallista torstai-aamua sitten tässä. Otetaan kahvia ja ihan hyvin noin pysty kattoon videon tossa tuolta ton hyvin pysty katsomaan ton DVD:n ja oli hyvin tehty. Ja jos mä laittaisin ton DVD:n, mä en tiedä sitten, jos mä laitan tän DVD:n, en oo testannut, mutta jos mä laitan tän DVD:n tonne PS4-konsoliin, niin ihan varmasti tämän DVD:n toi kuvasuhde muuttuu. Tossa PS4:ssä. Mä oon ihan varma, että sen kuvasuhde muuttuu PS4:ssä semmoiseksi, niin kuin semmoiseksi, että se supistaa tämän kuvasuhteen. Kun mä en tiedä yhtään, että millä kuvasuhteella tää on tehty. Mut ihan varmasti se supistaa tämän kuvasuhteen. Niin kuin se on tehnyt noissa kahdessa aikaisemmassa elokuvassa, mitä mä testasin PS4:llä, niin se supistaa kuvasuhteen. Mutta sitten taas, jos mä laitoin vanhalla DVD-soittimella, niin koko ruudun kuva se oli. Ihan täyttä 50 tuumaa. Ihan loistava. Ja kuva oli just semmonen ihan hyvä, niin kuin sen kuuluukin olla, semmonen tietynlainen kuvat. Ja värit oli ihan jees. Ja hyvin toimi, ihan loistavasti toimi. Ei mitään vikaa laittaa elokuvaa tulemaan. Ihan loistava. Ja nämä on ne vanhat vehkeet vielä nämä. Tämä näin. LG:n tämä vanha vehje. Ihan pirun vanha toi LG on nytte. Tosi vanha vehje on tää meikäläisen LG:n. DVD VHR Recorder. RG6, mikä? 388, niin sellaista. Mut joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin kahvia, naamaria, tässä odottelua tässä ja tällaista. Näin se vaan alkaa sitten tämäkin aamu tästä mukavasti käynnistyä, niin näillä eväillä sitten kipsastaan tähän aamuun sitten. Ja joo, mutta ei tässä sen kummempaa, niin oikein mukavaa aamua vaan vielä, niin kyllä se tästä sitten pikkuhiljaa tämäkin päivä tästä heräilee henkiin ja katsellaan, miten tästä heräillään tähän aamuun sitten ja sellaista, ja näillä eväillä sitten mennään mukavasti tähän aamuun, ja nyt laitetaan tästä pillit pussiin ja sitten mun piti vielä sanoa tähän nopeasti tähän loppuun, niin kyllä tästä jossain vaiheessa tulee pelailu ja lähdetään sitten pelailemaan. Mä en tiedä, onko tätä jo pelattu hirveästi. En tiedä, onko kukaan pelannut tätä jo hirveästi. Tätä uutta
Hitman 3, onko sitä joku jo pelannut? Uusi remasteriversio Hitman 3:sta, mutta tämä on sitten PS4 VR-pelailu complete. En tiedä yhtään, miten tää, minkälainen tämä on VR-laseilla pelattuna tämä Hitman 3. Ei kun Hitman, niin Hitman 3 uudestaan remasteriversio, niin tähän lähdetään sitä tutustumaan sitten jossakin vaiheessa sitten tutustutaan tähän peliin. Sitten tämä on jo valmiiksi ladattu, tämä justiin valmiiksi jo ladattu konsoliin on valmiiksi asennettu peli, että mä en vaan muuta kuin lähden pelailemaan sitä jossakin vaiheessa sitä peliä sitten, että se on valmiiksi sinne asennettuna sillä, että minä vain pelaan sitä. Sitten kun sen aika on sitten. Yhtään en osaa sanoa, koska aika on ja koska peli tulee, mutta eiköhän se tässä piakkoin tuu. Ehkä piakkoin tai joskus. En osaa vielä tarkkaa päivää sanoa, koska se päivä on, kun se starttaa se peli. Ole tarkkana kuin porkkana, niin tiedät, koska sitten starttaa peli sitten. Että näin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin kyllä se sieltä sitten jossain vaiheessa luikahtaa kunnon pelailuja tuolle Hitmanille, että moni varmaan odottaa tuota Hitmania, että koska mä luikautan tuota VR-lasipelailuja Hitmanille tätä näin. Että kyllä se luikahtaa kohta K18 Hitman pelailu VR-peli pelaamisella. En ole ikinä tämmöistä kuullutkaan, että ne teki tämmöisestä huikeasta Hitman 3:sta uuden version tähän pelailuun, tähän VR-lasipelailuun. Täytyy tutustua ja katsoa, minkälainen se peli on. Ja antaa siitä täydet kokemukset sitten teille kaikille katsojille. Mutta ei muuta kuin nyt kamerat lataukseen ja näillä mennään eteenpäin. Oikein mukavaa torstai-aamua teille kaikille. Ja mä jatkan TVn katselua ja kahvin juontia laitan teille videot tulemaan tästä niin kuin. Mutta ei muuta kuin oikein mukavaa päivän jatkoa kaikille. Tai aamua ja päivää ja torstaita kaikille. Onkohan torstai taas toivoa täynnä ja paistaako aurinko risukasaa vai paistaako se näin talvella aurinko ollenkaan? Näihin kuviin ja tunnelmiin. Pidä lippu korkealle ja tanko liukkaan, jos ei omat riitä ja pitäkää toisistanne huolta. Ja ei muuta kuin torstaita kaikille!